Moro! Täällä on retardit taas, eli Arska plus EP. Joo. Eli yhteensä retardit. Noniin. Mennään tekemään pilaria. Noniin, tää on niinku osa kakkonen. Mennään tekemään pilaria. No kyllä haisee. Tää pilari. Joo. Ai saatana. Ui saatana. Noniin. Ui vittu tuolla on. Mene. Ei tähän. Mä tiedän. Tää vai? Tää. Tässä on joku pihalla varmaan. Noniin. Let's tekemään. Saatana. Noniin. Vähän äkkiä pakoon. Mennään tänne. Juu, eli... Ai vittu! Ai saatana! Ja. Noniin. Kuvaksi vielä. Noniin. Ai se tehdään tänne. Noin tala hei. Pistää Kuvaksi nopea. vielä. Joo, kuva. Ei tästä. Mitä? Tästä. Joo joo. Oto, mä tuun mossiin. Tää semmosen saankin. Täällä ei tuohon vikaan. Onko? Teko? Ei. Vähän äkkiä pakoon. Noniin. Ei tässä pitää. Yksikin kauan. Kato aika nätti auto. Alvarolle. Täytä muuta kuin pilareita. Komea persi. Ei tehdä muuta kuin pilareita. Tätä keskalla. Ei jaksa tylsää. Saisi. Noniin. Nopee. Tehdään jotain. Tää on varmaan vikaprenkki. Ai tähän? Eikö tehdä muuta kuin pilari? Mä lähden näissä ne pilari.
Ei jaksa tuu. No oliko paikalla? No tää keskiaholla vitu homma. Sit se lähtee perään. Miten niin? Tälle päiväkodille. No ok, ei me käydään keksiä. Otetaan tää tähän. No niin, moro, täällä on taas. Me lopetetaan tää video, kun ei me enää keksitä mitään. No niin, täällä on Emppu, täällä on Arskana, niin moro, nähdään joskus. Moro!